me köpösiä ollaan vaan. Hei, me Köpölässä asutaan. Metsä kun kutsuu meitä seikkailuun, niin jäädä saa kotikodon suuren puun. Nauraen paketa ja pompahtaa, kun me siltä laulu lauletaan. Tämä on tarina suuresta syysseikkailusta, jonka kokivat neuvokas Neppa, huolekas Hemmo ja lutunen Lilli, pieni kuin pikkurilli. On aurinkoinen syyspäivä. Köpölän pieni kylä huokaavan hongan rungossa on täynnä vipinää ja vilskettä. Köpöset ovat keränneet ruokaa talven varalle jo monta viikkoa, ja nyt varastorakennus pursuaa kuivattuja marjoja, hunajaa ja sieniä. Neppa ja Hemmo ahkeroivat huokaavan hongan juurella. He raahaavat puolukkakoria köysihissille ja pyyhkivät otsaansa. Minulla tulee kohta puolukoita korvistakin, Neppa napisee. Ja viime yönä näin unta, että nenäni oli muuttunut sieneksi. Sienet ovat hyviä, Hemmo sanoi ja nuolaisee huuliaan. etenkin hunajan kanssa. Voi herkku tatti sentään, etkö sinä osaa ajatella muuta kuin ruokaa, Neppa ähkäisee. He kiskovat itsensä ja puolukkakorin köysihissillä ylös Köpölään. Tanssiva Teppa esittelee ylpeänä kaikille metsästä löytämänsä sientä. Tästä tehdään syksyn paras sienisoppa, Teppa intoilee ja hypistelee kultaisia kiharoitaan. Minä inhoan sieniä, Neppa sanoo ja menee omaan majaansa murjottamaan. Illalla Neppa menee Hemmon luo. Me lähdemme huomenna herkkujahtiin, Neppa sanoo. Mikä se jahti oikein on? Hemmo kysyy epäillen. Se on sama asia kuin seikkailu, Neppa selittää. Minä en pidä seikkailuista, Hemmo valittaa. Niissä tulee aina hiki. Mutta Neppa ei anna periksi. Hyvä on, Hemmo myöntyy lopulta. mutta minun täytyy ottaa Lilli mukaan. Selvä se! Pakataan seikkailuvarusteet nyt heti valmiiksi, Neppa huudahtaa. Aamulla ennen kuin muut heräävät, Neppa, Hemmo ja Lilli livahtavat köysihissille ja laskeutuvat maahan. He pomppivat metsään ja katoavat kortteiden sekaan. Metsä on valtavan suuri ja tuoksuu märälle sammaleelle. Puut kohoavat taivaaseen asti. Joka paikassa loistaa punaista ja keltaista. Neppa on innoissaan. Seikkailu kipristää mukavasti vatsassa. Nyt lauletaan matkalaulu, hän huudahtaa. Ja niin he laulavat. Edessä on pitkä tie, kuka tietää minne se vie. Minä tiedän he. Nyt matkan vaivalla, taivaankaaren alla, suuren, suuren taivaankaaren alla. Ja hymyilee. Pompin ylös, pompin alas, matkaa sen kun taittuu vaan. Huolet haittuu, polut vaihtuu, kun me tässä seikkaillaan. Pompin ylös, pompin alas, matkaa sen kun taittuu vaan. Huolet haittuu, polut vaihtuu, kun me tässä seikkaillaan. He menevät vanhan viisaan luo kysymään neuvoa. Vanha viisas on kiltti koivu, joka tietää kaiken. Juuri nyt se tosin sattuu olemaan päiväunilla. Neppa koputtaa rohkeasti koivun runkoa. Vanha viisas mumisee ja raottaa silmiään. Kiltti vanha viisas, Neppa sanoo. Voitko kertoa meille, mistä löytää herkkuja? Vanha viisas mumisee. Niin, mitä sinä pikkuinen sanoitkaan?
että mistä me voisimme löytää herkkuja, Neppa toistaa kärsivällisesti. Herkkuja. Herkkuja. Noita näppylällä on herkkuja. Seuratkaa vain. Aurinkoa. Vanha viisas nukahtaa uudestaan. Minä en pidä tästä, Hemma sanoo hitaasti. Noita näppylä on ilkeä. Hän voi taikoa meidät vaikka sammakoiksi. Älä viitsi pelotella Lilliä, Neppa sanoo napakasti. En minä pelkää sammakoita, Lilli sanoo. Neppa lähtee päättäväisesti eteenpäin, eikä Hemmon ja Lillin auta muu kuin seurata perässä. Aurinko on noussut taivaalle ja lämmittää mukavasti. Äkkiä Lilli pysähtyy. Hän on huomannut erään kannon juurella suuren, mustan reijän. Lilli hyppii reijän luo ja kurkistaa sisään. Voi, kuinka pimeää kolossa onkaan. Tulkaa katsomaan, Lilli huutaa ja heiluttaa innokkaasti käsiään. Mutta silloin Lilli liukastuu ja kierii kuin pallo suoraan pilkkopimeään onkaloon. Kamalaa! Musta reikä nielaisi Lillin. Mitä nyt tehdään? Hemmo hätäilee. Rauhoitu, Hemmo. Me pelastamme Lillin, Neppa sanoo. Tule! He hyppivät varovasti sisään sysimustaan koloon. Siellä on kylmää ja haisee kummalliselle. Neppa ja Hemmo tarttuvat toisiaan kädestä. Lilli, missä sinä olet? Hemmo huhuilee. Täällä! Lillin pelästynyt ääni kuuluu edestäpäin. Minua pelottaa. He löytävät Lillin luolasta. Hemmo sieppaa Lillin syliinsä. Äkkiä pimeästä kuuluu ääni. Tömähdys. Ja toinen. Ja kolmas. Jokin tulee heitä kohti. Jokin suuri. Pimeässä hohtaa valkoinen hahmo. Sen silmät kiiluvat. Sillä on 2 pitkää korvaa ja pehmeä turkki. Se on pieni pupulapsi. Hei, Pupu sanoo arasti. Mitä te teette minun kolossani? Pupu auttaa köpöset takaisin ulos. Kaikki huokaisevat helpotuksesta. Minun nimeni on Surupupu, Pupu sanoo. Oletko sinä surullinen? Lilli utelee. Surupupu huokaisee. Kai minä olen. Maailmassa on niin paljon surullisia asioita. Mitä asioita? Lilli kysyy. Hän ei pelkää surupupua, koska se on niin valkoinen ja pehmeä. No, niin kuin vaikka se, että perhoset kuolevat kesän lopussa, Surupupu selittää. Mutta eihän sille voi mitään, Hemmo sanoo kummastuneena. Ei niin, Surupupu sanoo. Siksi se onkin niin surullista. Mikä sitten on iloista? Neppa kysyy. Porkkanat, Surupupu sanoo ja sen silmät kirkastuvat. Mutta niitä kasvaa vain noita näppylän puutarhassa. Me olemme menossa sinne ja me tuomme sinulle porkkanan, Lilli lupaa. He hyvästelevät Surupupun ja jatkavat matkaa. Minulla on nälkä, Hemmo sanoo. Minua pissattaa, Lilli sanoo. Janokin on, Hemmo huokaa. Ja väsyy, Lilli valittaa. Hyvä on, Neppa huudahtaa. Pidetään tauko. He syövät hunajakeksejä ja juovat varismehua.
Heillä on niin mukavaa, että Hemmo haluaa lausua taukorunon. Ahkerasti työtä tehtiin, koko päivä aherrettiin. Nyt on aika hengähtää, sammaleella levähtää. Tuohen tötteröksi taitan, varismehun lippiin laitan. Otan keksin, otan 2, pistä kamu paremmaksi. Yhdessä on kiva syödä, vähän leikkiäkin lyödä. Kunnes jälleen jatketaan työtä, matkaa, mitä vaan. Tauko on ohi ja matka jatkuu. Alkaa sataa tihuuttaa. Hemmoa harmittaa. Hän olisi halunnut syödä vielä vähän. Äkkiä metsäinen suo loppuu ja edessä on aukeama. Se on täynnä valkoisia olentoja, jotka törähtelevät kuin torvet. Ne ovat joutsenia. Neppa katsoo lintuja lumoutuneena. Hän ei ole koskaan nähnyt mitään kauniimpaa. Äkkiä joutsenet pelästyvät jotain. Ne pelmahtavat lentoon ja ilma on hetkessä täynnä valtavien siipien läiskentää ja törähtelyä. Sitten tulee hiljaisuus. Taivaalta leijailee alas höyheniä kuin suuria lumihiutaleita. Kun köpöset jatkavat matkaa, päivä on jo pitkällä. Sade on lakannut ja aurinko paistaa taas. Syksyinen maailma on kaunis ja jännittävä. Lopulta, kun Lillistä tuntuu, että on kulunut ainakin 1 000 000 tuntia, he saapuvat pienen aukean laitaan. Se on Noita Näppylän puutarha. Köpöset tuijottavat Noita Näppylän ränsistynyttä mökkiä. Se näyttää autiolta. Noita Näppylä on lentänyt pois luudallaan, Neppa kuiskaa. Neppa pomppii varovasti puutarhaan ja Hemmo ja Lilli seuraavat hermostuneena perässä. Lilli vilkuilee taivaalle. Mitä jos Noita Näppylä palaa takaisin? Lilliä jännittää niin, että hänellä alkaa taas pissattaa. Puutarhassa on paljon outoja kasveja. Yhdessä kasvissa roikkuu pieniä vihreitä veneitä, joiden sisällä on vihreitä palloja. Neppa ottaa yhden pallon ja haukkaa. Se on herkullista. Hemmo epäröi. Hänen tekee kovasti mieli maistaa, mutta mitä jos kasvi on myrkyllinen? Lopulta hän ottaa yhden pallon ja haukkaa. Ja voi kuinka hyvää se onkaan. He päättävät kerätä vihreitä venepalloja ja viedä ne köpölään. Köpöset keräävät myös suuria, rapeita, vihreitä lehtiä ja kauniita kukkia. Sitten he löytävät puun, jonka juurelle on tippunut paljon suuria pallukoita. Lopulta herkkuja on niin paljon, että köpöset päättävät rakentaa kärryn. He tekevät kärrynpyörät leikkaamalla punavihreät pallot siivuiksi. Pyöriä leikatessaan Hemmo maistaa palloa salaa. Se on ihanan makeaa. Sitten Lilli huomaa ikävän asian. Me unohdimme kysyä Surupupulta, miltä porkkana näyttää. Se on totta, Hemmo sanoo. Mitäs nyt tehdään? Surupupuporkka, Lilli sanoo ja alkaa itkeä. Lilli, itku ei auta nyt mitään, Neppa hermostuu. Täytyy ajatella järkevästi. Niin kuin miten? Lilli nyyhkyttää. Niin kuin esimerkiksi, että koska surupupu asuu maan alla, myös porkkanat kasvavat maan alla. Eihän mikään kasva maan alla, Hemmo väittää. Kyllä juuret kasvavat, Lilli huomaa. Surupupun kolossakin oli juuria. Siinäs kuulit, Neppa sanoo Hemmolle tyytyväisenä. Porkkanakin on varmasti juuri. Nyt täytyy vain kaivaa. He alkavat kaivaa
ja pian mullan alta pilkottaa jotain oranssia. Ovatko porkkanat oransseja? Hemmo kysyy epäileväisenä. Kyllä ne ovat, Lilli vakuuttaa. Surupupun vatsakin on oranssi, koska se on syönyt niin paljon porkkanoita. Köpöset yrittävät kiskoa porkkanaa ylös, mutta se on lujassa. Täytyy rakentaa vinssi, Neppa puuskuttaa ja pyyhkii otsaansa. Minähän sanoin, että hiki tässä tulee. Hemmo valittaa. Hemmo, älä aina viitsi vinkua, Neppa sanoo. Ajattele, kuinka iloiseksi surupupu tulee. Niinpä he rakentavat vinssin. Vinssillä porkkana nousee lopulta ylös. Se on valtava. Köpöset vetävät ylös vielä toisen porkkanan, mutta enempää he eivät jaksa. Nyt saa riittää, Hemmo julistaa ja heittäytyy maahan makaamaan. Juuri silloin ilmasta kuuluu suhinaa. Lillin silmät pyöristyvät pelosta. Se on noita näppylä, Lilli vinkaisee. Ja toden totta. Noita näppylä liitää taivaalla suoraan heitä kohti. Äkkiä piiloon, Neppa suhahtaa. Pian, pian. He odottavat henkeään pidätellen. Neppa kurkistaa varovasti kasvin alta. Noita näppylä näyttää kamalan pelottavalta. Hän on aivan vihreä. Mutta kaikeksi onneksi noita näppylä ei huomaa köpösiä. Hän laskeutuu mökin eteen ja menee sisään. Köpöset odottavat vielä monta minuuttia. Lopulta he uskaltautuvat esiin ja vetävät hipihiljaa kukkuraisen herkkukärryn metsän suojiin. Hämärän tullen köpöset rakentavat laavun valtavan kuusen juurelle ja sytyttävät nuotion. He paahtavat hunajakeksejä ja juovat raikasta vettä. Nuotion savu kiertelee kohti taivasta, jossa tähdet loistavat. Kaikki ovat sitä mieltä, että seikkaileminen on upeaa. Lopulta Lilli on niin väsynyt, että hän kaatuu nenälleen sammaleeseen. Hemmo kantaa hänet laavuun hahtuvapeiton alle. Sitten he laulavat iltalaulun. Tummu taivas joutuu ilta, hiipu hehkuu auringon. Laantulaulu laitaa milta, huokailevan hommikon. Rauhallinen harras taivan, levä tunnetta elämää. Matkatessa tähtilaivan, nukkuu kaikki hiljaa. Seuraava aamu on kaunis. Joka paikassa roikkuu kimaltavia kastepisaroita. Köpöset taivaltavat surupupun luo ja antavat hänelle porkkanan. Surupupu on ikionnellinen. Köpösiä jännittää. Mitähän köpölässä tuumataan, kun he saapuvat herkkuineen? Lopulta he saapuvat huokaavan hongan luo. Kaikki kääntyvät katsomaan. Kaislamuorikin on paikalla. Hei kaverit, katsokaas näitä herkkuja! Neppa huudahtaa rehvakkaasti ja hyppää kärryille. Nyt voidaan järjestää oikeat syysjuhlat! Mutta Kaislamuori näyttää vakavalta. Missä te olette olleet? Kaislamuori kysyy. Me olimme todella huolissamme. Nepan hymy hyytyy ja Hemmo tuijottelee häpeissään maahan. Me oltiin etsimässä herkkuja, Neppa mutisee. Me ajateltiin, että Kaislamuori tulisi iloiseksi. Se oli kauniisti ajateltu, Kaislamuori sanoo ja näyttää jo hiukan lempeämmältä. Mutta seuraavan kerran, kun lähditte seikkailemaan, kertokaa meillekin, eikö niin?
Neppa, Hemmo ja Lilli nyökkäävät helpottuneina. Herkut ovat kyllä hyviä, Kaislamori tuumaa, mutta kaikkein tärkeintä on, että te olette turvassa. Kaislamori nostaa köpöset syliinsä ja painaa heidät rintaansa vasten. Neppa, Hemmo ja Lilli hymyilevät. Tuntuu hyvältä olla taas kotona.